5M-roolipeli pähkinänkuoressa. Intro. Jos sä oot koskaan pelannut GTAta ja miettinyt, että oispa siistiä, jos tää maailma olisi vähän aidompi, niin mit puhutaan just siitä. Tervetuloa 5M-roolipelin maailmaan. Tää ei ole mikään perus kaahaus- ja räiskintäpeli. Tää on simuloitu elämä GTA 5 sisällä. Ja sä päätät, kuka sä siinä maailmassa oot. Mikä on 5M? 5M on modattu versio GTA 5, joka mahdollistaa sen, että pelaajat voi liittyä omille palvelimille, joissa kaikilla on oma rooli. Tää ei ole enää sitä, että räjäytellään autoja keskellä kaupunkia, vaan täällä eletään, tehdään töitä, käydään kaupassa, juhlitaan, neuvotellaan ja kyllä, välillä rikollisuuskin kuuluu peliin, mutta sekin tehdään roolissa ja tarinan ehdoilla. Mitä roolipelaaminen tarkoittaa? 5M-roolipelissä sä et pelaa itseäsi, vaan sä eläydyt hahmoon. Kuvittele, että sä luot tyhjästä uuden henkilön, sillä on nimi, menneisyys, ammatti ja unelmia. Toiset on poliiseja, jotkut mekaanikkoja, osa rikollisia ja osa ihan vaan tavallisia tyyppejä, jotka elää omaa tarinaansa. Ja kun sä puhut pelissä, sä puhut hahmona, mikrofonin kautta suoraan muille pelaajille. Kaikki tapahtuu reaaliajassa ja täysin improvisoiden. Miten peli etenee? Pelin kulku ei ole valmiiksi käsikirjoitettu. Se syntyy siitä, mitä pelaajat päättää tehdä. Jos poliisi pysäyttää sun hahmon, sä et sano okei ja aja pois, vaan sä pysähdyt, puhut, toimit tilanteen mukaan. Kaikki reaktiot, kaikki päätökset tapahtuu siinä hetkessä, hahmon näkökulmasta. Toisin sanoen, tää ei ole enää pelkkää pelaamista. Tää on vuorovaikutteista tarinan kerrontaa. Miksi ihmiset pelaa tätä? Koska 5M-roolipeli tarjoaa mahdollisuuden elää täysin toisenlaista elämää. Sä voit olla sankari, roisto, yrittäjä, viranomainen tai vaan ihan normaali tyyppi, joka käy töissä ja rakentaa tarinaansa pala palalta. Sä voit rakentaa yrityksen, solmia suhteita, päästä poliisikoulun kautta kenttätyöhön tai liittyä jengiin ja pelata vaarallista peliä kaupungin varjopuolella. Kaikki valinnat on sun, ja niiden seuraukset myös. Onko se vaikeaa? Tuntuu oudolta puhua mikrofonin kautta täysin roolissa, mutta se helpottuu yllättävän nopeasti. Hyvissä palvelimissa uudet pelaajat otetaan hyvin vastaan, ja jos oot kohtelias ja pelaat hahmosi mukaan, sä pääset tosi nopeasti mukaan juttuun. Et tarvitse näyttelijän taitoja. Riittää, että uskallat heittäytyä. Outro. 5M-roolipeli ei sovi kaikille. Jos haet jatkuvaa toimintaa ja haluat vain räiskiä, tää ei ehkä oo sun juttu. Mut jos sua kiinnostaa tarinat, vuorovaikutus ja se, että voit oikeasti vaikuttaa pelin maailmaan, silloin 5M voi olla just se, mitä sä etsit. Ja hei, ehkä ensi kerralla kun ajat taksia Los Santosissa, sen ratissa istuu sun uusi lempihahmo. Seuraavassa jaksossa kuulemmekin Lukan tarinaa.